Tässä on oma 223 kisakivääri. Ampunut tällä Ruotsin kivääri MM:stä lähtien tällä vehkeellä ja Nordic Components 223 18 tuuma medium profiili piipulla kasin nousu. Itse on tykästynyt siihen kasin nousuun sinne. Ehkä paras valikoima, lähes kaikki normaalit 223 luodit käy, niin kuin vakautuu sinne hyvin. Lähdetään näitä perästä, niin Magpulli UBR Gen 2. Lähinnä sen takia, että haluan, että tässä 223:ssa mulla on niin kuin tämmönen solid perä poskeen vasten. Mikään ei lonksu poskeen vasten, mutta saan silti teleperä ominaisuuden. Hyvin vähän tulee käytettyä, mutta joskus on niin kuin teleperästä selkeästi hyötyä. Joitain ampuma-asentoja esimerkiksi, niin tarvii saada vähän perää pidemmäksi tai lyhyemmäksi. Pistoolikahva Magpulli K2 Plus. Plussa on tää kumipinnote siinä, mutta oleellinen asia, K2 on vähän pystympi. Itse tykkään, on siirtynyt kaikissa arskatyyppisissä, niin tähän pystympään kahvaa. Itse olen huomannut ampuma-asennossa, niin ranne on vähän suoremmassa kuin näillä perinteisillä kahvoilla. Ampuma-asennossa niin ranne on niin kuin melkein lukossa. Niin kuin vääntyneenä. Ja itse tuntuu, että liipasin kontrolli on parempi. Ja semmoinen niin kuin yksi oleellinen asia, että mulla on selkeästi enemmän voimaa niin kuin kannatella asetta yhdellä kädellä. Huomasin, että kun mulla on se niin kuin normaali Magpullin kahva, mikä on vähän enemmän näin vino, niin mulla on niinku se asento, missä mun pitää kannatella, niin ranne kääntyy jo semmoiseen asentoon, että sitten loppuu voima. Niin merkittävästi niin jaksaa kannatella paremmin tällä pystymällä kahvalla. Ojaranta Firearmsi Ambi latauskahva. Tosi hyvä. Luonnollisesti Fintaki bufferisysteemi. Ollut jo tosi monta vuotta käytössä ja ei mitään ongelmia. Semmoisen itselle on tykännyt Heckler Koch MR223 sitä uudemmasta versiosta, niin luistin salpa, mikä vaihdettu tähän, niin se mahdollistaa ehkä liikkuvien lukitsemisen taakse, että vapauttaminen. Käytännössä mitään tilannetta ei ikinä tule, minkä takia mun pitäisi kesken ammunnan irrottaa liipasin käsi kahvalta pois. JP kevyt teräsluisti, luonnollisesti niin kuin paras luisti, mitä markkinoilta löytyy. Tähän vähän aikaa sitten vaihdoin itse asiassa Strike Industries, tämmönen iiden kiikarijalka, missä pystyy vähän säätää tätä pituutta. Niin itellä on kiikari aika edessä. Harvalla jalalla saa kiikarin riittävän eteen. Kahlasi 1-8. Itse tykkää tosi paljon. Niin kun eurooppalaiset 1-8 tuli markkinoille, niin ne on käytännössä dominoinut näitä kiväärihommia siitä lähtien. Swarovski ensimmäisenä ja sitten Kahles vähän tuli perässä. Ja mulla on molemmilla ristikoilla näitä, se IPS-ristikko ja 3GR. Tässä IPS-ristikossa on 3 täplää, mistä se keskimmäiseen syttyy valo. Se on niin kuin hyvin selkeä. Ja
kuukausi sitten Puolassa esimerkiksi ammuttiin 400 metriä. Siinä oli 10-400 metriä oli maaleja, niin siihen hyvin sai vielä. Niille matkoille löytyy niin koropisteet kaikki maaleihin. Hyvin laaja näkökenttä ja erittäin kirkas täplä. Sitten saa niin kuin helppokäyttöinen korotorni. Välillä siitäkin on hyötyä. Sitten Kahlesissa on myöskin erittäin hyvä. Tämä mukana tulee tämä trolleveri, kahta eri pituutta. Itse tykkään käyttää tätä lyhyempää. Riittää omiin tarkoituksiin. Ja hyvää siinä on se, että sen paikan, missä se on milläkin suurennoksella, niin voi itse valita. Mulla on vipu on käännetty niin, että kun se on pystyssä, niin mulla on kolmosen suurennos. Ja jos on rasteja kautta stakeja, missä joutuu paljon suurennosta käyttää ja niin kun kääntää sitä kesken ammunnan, niin toi kolmonen on aika hyvä semmoinen yleiskäyttöinen. Että jos pitää vaikka ykkösestä kääntää ja ammutaan 50, niin kun ammutaan 10 metri maalia on 50 peltiä, niin käännän sen vaan koko lailla pystyyn tuon vivun, niin mä tiedän, että on niin kuin good to go. Se on semmonen, sillä voi ampua käytännössä mitä vaan. Aputähtäintä luonnollisesti tykkään käyttää. Monet ampuu aputähtäimellä kaikki lähisumot. Itellä se on vaan sitä varten, kun kiikarissa on paljon suurennosta ja tarvii ampua joku lähimaali. Normaalisti ammun kaikki lähimaalit kiikarilla. Ja sitten toinen semmoinen kiväärikisoissa ammutaan paljon ihmeellisistä asennoista. Voi olla esimerkiksi joskus ammuttu makuulta, matalasta ja maanpinnan tasolla olevasta luukusta, mikä on hyvin tämmöinen kapea, niin kiikarista on tosi vaikea saada mitään tähtäinkuvaa. Niin nyt aputähtäimellä siinäkin tapauksessa oli niin kun kerran 150 metrin stake, minkä ammoin aputähtäimellä ja voitin selvästi, kun ammoin kaikki maalit aputähtäimellä. Ja ihan puhtaasti sen takia, että sain nopeasti tähtäinkuvaa. Käytännössä kaikki tässä niin kun pystyn päällä olevat tähtäimet, niin olisi ollut niin kuin hyvin vaikeaa käyttää siinä tapauksessa. Joo, aputähtäin. Tässä on Leupold Delta Point Pro. Itellä on käytössä useita kahlesia leikaa. Vähän mikä milloinkin niin kuin siihen joutaa. Monet käyttää erilaisia kahvoja, etukahvoja. Itse on tykästynyt tähän PCM. Pieneen kahvaan. Mulla on niin kun aina halunnut, että on joku handstoppi tai joku merkki tuossa etutukissa, missä mä pidän kättä. Ajan saatossa on niin kun tämän ranteen kanssa tullut sama homma, että mä en halua niin pitää sitä hirmu taitettuna. Että mä saisin niin pikkusen rannetta suorempaa, niin ampuma-otteessa niin tämä kahva helpottaa just niin kuin riittävästi, että mulla tulee vähän ranne suurempaa. Sen sijaan, että se olisi näin, niin mä saan sen näin. Ja itse tykkään sitä tosi paljon. Mulla ei mä niin kuin halua, että mulla kiväärillä on niin kuin mikään nivel taivutettu ääriasentoa. Vaan sille, että kaikissa on niin kuin pelivaraa joka suuntaan. Fintakin komppi. Samalla on menty vuosikaudet. Designi toimii sillä. Tällä mallilla on edellisestä kivääri MMistä viety niin kuin avoin ja standard luokan mestaruudet. Etukäden sijaan itse
Itellä ei niin kuin aseen paino tai etupainoisuus ole semmoinen hirveän negatiivinen. Tai mutta niin, että jonkun verran saa olla ja tykkäänkin etupainoisesta, niin kuin 223:ssa, niin ei haittaa, niin kuin handguardin pituus ei meinaa mitään. Ja itse tykkään, että se on pisin mahdollinen, voisi olla jopa niin kuin vieläkin pitempi, niin että kumpien kammiot näkyy, mutta juuri. Mutta tämä on jo tosi hyvä pituus ja myöskin tulee jonkun verran kisoissa pidettyä sitten pikatinnikiskoon niin, että se tulee vielä tuolta jopa enemmänkin yli. Ja ideahan siinä vaan on se, että kun ammutaan jostain luukun reunasta, niin aina kun tuntuu jotain tukea näin, niin tietysti se on tosta, se ei ole piipusta ota tukea, vaan siitä free floatista. Monissa tapauksissa kyllä niin kun on saanut, että tällä on ylttänyt jostain luukureunasta ottaa tukea, millä vähän lyhyemmällä ei ylttäisi. Itselle siitä ei niin kun negatiivisia vaikutuksia ei ole mitään tästä pitkästä, mutta hyötyjä on monenlaisia. Ja myöskin se, että kun pidän normaali ampumaotteella, niin mulla voi olla maku- ja polvipipodit niin kun yhtä aikaa kiinni. Ja se, niin kun makupipodit saa hyvin tonne eteen, eikä mun tarvi pipodien takia niin tinkiä tästä tukikäden otteesta koskaan. Että riittävästi tilaa laitella pipodeita kiinni. Ja aina voi mennä niin kuin normaali otteella aseesta.